kunnia asia. Ajatus, että me neljä, joiden keski-ikä on 198 vuotta, laulaisimme Rigoleton kvartetoni. Ei ole kunnia asia, kun se on hulluutta. Totta puhuakseni minä join aina pullon tummaa olutta ennen esitystä, toisen väliajalla ja kolmannen esityksen jälkeen. Toivottavasti siinä on väärässä, kun se sanoi, että täällä ilmapiiri on jotenkin niin kuin myrkytetty. Ja en minä halua mitään myrkkyä minun keuhkoihin ja ei käsynyt silti, että nyt olisi mitään kuin